23 minuuttia on jälleen täällä tänään tässä. Ja nyt niin kuin Timo ja Mikkonen konsanaan pitkän ja kuuman kesän jälkeen luvassa on avointa keskustelua kiperistäkin aiheesta 5 päivän viikkotahdella. Riemun kiljahduksia aaltoja katsomossa ja slow clap. Hän on Jussi, minä Arto. Näin on. L. Ron Hubbard ja hänen sukulaisensa L. Hubbard eli Laurel Hubbard herätti myrskyvesilasissa viime viikolla, kun olympialaiset oli vielä käynnissä. Ja ehkä suurin tämmöinen kokonpolttaja Aleksi Valavuori joutui aikamoiseen kurimukseen. Ja me puhutaan tänään muun muassa tästä aiheesta. Rikosilmoituksiakin on ilmeisesti jätetty, mutta mennään siihen aiheeseen kohta. Ensin pitää vaihtaa vähän kesäkuulumisia. Todettakoon, että tämä on Suomen Twitter-yhteen sopivin ajankohtaisohjelma. Eli jatkokeskustelut meidän handelien alla Twitterin puolella. Tervetuloa sinne taittamaan peistä. Ja aika hyvin on tullut jatkokeskusteluun muuten myös Tuben ikkunan alle. Kiitos kaikesta, mitä olette tehneet siellä. Hyvin on tullut kommentteja. Laikatkaa, kommentoikaa ja ennen kaikkea tilatkaa kanava. Ja aina kun tullaan tauolta, niin silloin on hyvä hetki vähän uudistua. Tässä on kaiken maailman suuria suunnitelmia, jotka nyt ei vielä ehkä lihallistunut tänne studioon. Mutta yksi uutuus on se, että tuossa YouTuben descriptionissa on Patreon-linkki, mikä yksinkertaisesti tarkoittaa, että jos haluatte, voitte tukea tämän independent median toimintaa. Joo, Patreon. Sanotko ihan parilla lauseella? Mulle tämä oli uusi juttu ennen viime viikkoa, kun tästä juteltiin. Mikä on Patreon? Siellä voi kuule vähän kerätä rahaa, eli jos joku haluaa, niin siellä kuule voi laittaa vaikka 5 euron summan meitä tukemaan. Siitä on meille varmasti jotain hyötyä, jokaista shillingiä arvostetaan. Median tekeminen on kallista puuhaa. Just näin. Ei tarvitse enää viedä niin paljon pulloja ja tölkkejä kauppaan. Se on just näin. Selkä vääränä ei tarvitse kantaa niitä. Joo. Mutta toden totta, olisi kiva, jos kävisitte tukemassa. Nyt Arto, mä en tiedä, mitä sulla on käynyt. Sä oot jotenkin erilainen kuin ennen. Varsinkin harmaantunut. Mä en tiedä, mitä yksi heinäkuu voi ihmiselle aiheuttaa. Varsinkin, kun se on niin tapahtumarikas, kun se on mulla ollut. Oo, mitä sä oot tehnyt? Mun highlight oli siis 2 viikon antibioottikuuri. Mikä sä sait? Punkin purema. Sait vai? Mä sain punkin purema. Sitten viikon ajan katoin sitä, kun se kasvoi, se punainen läiskä. Se oli koko reiden kokoinen. No sitten menin lääkäriin ja lääkäri oli omituista kyllä, siis 2 minuuttia etuajassa, harvinaista. Wow. Astun sisään huoneeseen, niin se osoittaa mua sormella ja sanoo, 2 viikon kuuri. Mä rakastan tosia lekureita. Toinen, yksi esimerkki. Sä muistat, kun mun revittiin hammas tuossa ennen lomia. Ei pysty unohtamaan. Kun mä olin täällä sössättämässä. Niin se Jannu, joka laittaa uuden ruuvin, se on laittanut ennen jo yhden ruuvin tonne noin. Se on huikea, kun se iskee, kato sinne 10 puulutuspiikkiä, kun koko leuka pitää saada puutua silleen, että sä et tunne omaa päätäsi enää. Sitten jauhaa sulle samankaan kaikkea. Sitten sen jälkeen se metallinen ruisku putoo sellaiselle peltiselle, niin kuin tälle, done. Se on mic drop. Ja sen jälkeen sitten kestää 5 sekuntia ja se ruuvi on paikallaan. Siis hammaslääkärin valinnassa oikeasti tärkeintä ei ole se ammattitaito, vaan se hammaslääkärin persoonallisuus. Kyllä, kuinka cooli se on. Kun se voi olla tämmöinen cooli mic drop haamo. Mä itse dikkaan sellaisesta, joka puhuu kuin lapselle. Tiedätkö, että samaan aikaan kun se tunkee sitä piikki, niin se vähän sivelee sun poskea. Sitten on, laitetaan nukkumattia. Sitten saat sieltä lennä. Tämä on enemmän sellainen kuin Klaus Thomasson hahmo, eli paksut kultaketjut ja vaaleet käsikarvat, helvetinmoinen rusketus ja paksu stadislangi, millä hommat hoituu. Can't wait, että mä saan uuden ruuvin tuonne leukaani, mutta mitäs sulla, muuten? Sulla on pikku paikka siellä nyt ilmeisesti, mutta puhe kulkee. Puhe kulkee. Ilmeisesti kulkenut läpi kesän. Miten sun kesä meni? Siis punkipuremaa en saanut, mutta saaristossa yritin parhaani kyllä. Kerran punkki oli kyllä, mä menin sellaisen yhdessä sellaisessa ryteikössä, niin katon shortseista, että punkkihan se siellä ja sain hätsittyä se irti. Se oli ihan pieni minimaalisen kokoinen, että tässä niin kuin punkki kuuluu myös, että multa lähellä, mutta niin kaukana. Mutta sano vielä, mä haluan tietää, ennen kuin me mennään vielä kesäkuulumisiin, se punkki, niin huomasit sä heti, että se on kiinni siinä, ja nyppäsit sen irti sille? Mä en edes huomannut. Siis mä oon ilmeisesti, ehkä se on purru mua, mä oon lätkässyt sen veke. Eli mä en edes huomannut, että se on tapahtunut. Sen pää on jäänyt sinne niin, sisään. Se on varmaan sitten ehtinyt tekemään tepposen. Sitten mä ajattelin, että voi helvetti, borrelioosi. Mä ajattelin, että se on vähän, tiedätkö, niin kuin rutto. Joo. Keskiajalla siihen olisi kuollut, mutta antibiootti hoitaa senkin veke. Sitten mä ajattelin, että miten tämä voisi niin kruunaa, että on niin kuin tällainen heinäkuu. Tiedätkö, se nurtsi on palannut.
keltaiseksi. Kyllä. Kaikki on niin kuin helvetin ikävää, ilmastonmuutos käsillä niin. Ja niin, niin. 30 astetta joka päivä. Ihan mahtava. Oh. Niin mä ajattelin, että miten tämä voisi kruunata, niin mä aloitin vielä sitten 4 viikon tipattoman siihen. Okei. Tiedätkö, että jos mä oon niin kuin elämään kyllästyneen oloinen, niin se johtuu vaan siitä, että mulla on ollut tällainen heinäkuu. Okei, sulla on. Paljon tipatot jäljellä? 2 viikkoa. Oi. Okay. Puolessa välissä ollaan, odotas. Pari viikkoa. Laitan tästä äänet VG-puhelimesta samalla. Niin, työpari. Ettei sun lekuri soittele tänne. Joo, se on se hammaslääkäri, jolla olisi vähän nukkumattiin. Hyvä. Ennen kuin mennään itse aiheeseen, niin mä haluaisin saanko me nyt kertoa ne kesäkuulumiset vielä? Anteeksi, kun mä keskeytin sitä punkkitarinaa. Sori, tää nyt polveilee. Huomaa, että ei tässä ole tehty vähän aikaa. Tää on tällaista sekopäistä. Mutta joo, siis oma highlightti oli, mä vuokrasin veneen taas, niin kuin on ollut tapana tässä viime vuosina. Ja 16 päivää merellä, mikä maassa, ei oikeita sääntöjä, pelkkää hedonismia, pelkkää hellettä. Siis rikollisen hyvä rantarosvona, siellä ei varmaan ollut sinilevääkään siinä kohtaa. Ei ollut, eikä sitä tullut oikein. Mä jotenkin luin, että sitä oli nyt helvetin vähän. Oliko kuitenkin ne helteet? Helteet, seksihelteet oli. Ja oli ihana herätä, eikö niin? Veneessä ilmastointi puuttu, muuten hyvä. Mutta sitä avasi vähän fönari, hei, sieltä tulee meri-ilmaa. Sä tiedät. Joo, sä voit pikkuhiljaa upgradea. Mä muistan, kun sä lähdet liikkeelle, sähän oli soutuvene. Niin. Nythän tässä oli jo katto. Joo, tarina kasvaa. Tämä on satamakapteenin juttuja. Kerro hurja juttu, minkälainen on ollut. Mutta yksi pitää lähettää terveisiä nyt meidän katsojille ja kuulijoille. Sellainen, mä sanoisin 50-60-vuotias pariskunta, jolla oli allaan hieno Nimbus-vene, niin Haavsviddenissä tuo Pohjois-Ahvenanmaalla, niin rantauduttiin kuule ja vedettiin vene kiinni, niin se pariskunnan daami sanoi, että sori, mä olin äsken vähän puissa tuossa, kun me just katsottiin 23 minuuttia tuossa veneessä. Just katsottiin sitä tuo veneessä ja sitten sä tulet yhtäkkiä tähän näin, niin mä en tiennyt, että onko tää joku piilokamera tai jotain. Ei kuinka jäänä. Teit sä sen perinteisen kuusipää parkkeroksi, tuut ylinopeutta, keikutat sillä tavalla, että purjeveneet hakkaa laituriin, näytät vinkkuun ympärille, heilutat helikopteriin. Mä oon saaristolaivuri. Sä varmaan ymmärrät. Sä oot rantarosmu, mutta siis, se olisi ollut kiusallista, jos sä olisit tehnyt sen, ja sitten siinä on yhtäkkiä ihminen, joka sanoo, I like your work. Joo. Mulle ei maistu säännöt noin niinku muuten, mutta veneilyssä ne maistuu erityisen hyvin. Että siellä mä uskon sääntöihin. Katsotaan, miten sulla maistuu tää. Nimittäin Aleksi H. lähetti meille pikku klipin. Noin. Jätetään se tuohon ruudulle ja katsotaan, miltä se maistuu. Katsotaan vaan. Onks tää Eminem? Katsotaan, onks. Tää on sit leffasta. Kiitoksia. Tää on ehkä visuaalisesti makein tähän mennessä. Tai siis jotenkin ehkä paras oivallus. Mä lupaan sulle, mulla on tuosta samasta teemasta sulle huomenna erittäin. Ei jumalauta, se on muuten historia ensimmäinen. Tajunnan räjäyttävä. Mulla on historia nyt, eka sulta. Joo, mulla on siis jotain ihan muuta. Okei, kesälomaa on selvästi tehnyt hyvää, koska sä kestät noita. Siis syyhän, minkä takia näitä lähetetään, on se, että sulla on vaikea niinku suhteutua siihen. Mä oon nähnyt tuon leffan, mutta mä muistan, että se kohtaus oli tollanen, mutta kai se sitten oli ihan aito. Niin. Aito leffakohtaus. Joo, ja eikö sitä, niin kuin internettiin kuuluu, sitä helpotetaan vaan sitä pientä klippiä edes takaisin. Giffi. Hei, kesästä sen verran. Yleensä heinäkuussa ei tapahdu paljon mitään, sitten kaikki on tyytyväisenä lomalla. Mutta olin huomaavina, niin, että oli semmoinen Never Stop Madness-meininki kuule, Never Stop the Madness heinäkuussa. Eli paljon juttuja, mistä olisi pitänyt päästä jauhaa sun kanssa täällä. Kaikkea sellaista niin kuin pikku kohua vesilasissa, myrskyn muodossa. Kiinnititkö huomiota samaa? En, koska en mä avannut noita aviseja ollenkaan. En mua kiinnostanut yhtään. Ja sitten joka kerta, kun erehtyi katsomaan kerran päivässä jonkun nettiosoitteen, niin totesi vaan, että mä heitän tämän mereen tämän kännykän. En mä katso tästä. Sä avaat sen läppärin, eka siellä lukee isolla Delta-tappa. Multa se oli sille. Delta-muunnos, morjes. Mä niin kuin ensin olin niin kuin veke. Niin kuin, tiedätkö, disconnected. Kerro mulle, mitä on tapahtunut. Mä en ole siis katsonut mitään. Sama paska. Ihan oikeasti. Mutta sitten jossain tuossa niinku 2 viikkoa, tiedätkö, heinäkuun puolella, niin loma rupesi tekemään tehtävänsä, rupesi tulemaan vähän sellainen levotoolo.
Mm-hmm. Ja sitten mä huomasin, että mä sellaisin taas uutisia, oli Twitterissä vähän liikaakin. Niin silloin altistuu sille kaikelle, mitä niinku tapahtuu. Tässä on ollut kaikkea, siis tässä on ollut hyvää shitti. Okay. Mutta me päästään nyt niinku jälkijättöisesti käsittelemään näitä ilmiöitä ja tietenkin päästään tähän tämän hetken kuumimpaan perunaan kiinni, joka on varmaan tämä Valavuoren kansellointi ja ylipäätään tämä olympialaisten transurheilija-aihe. Mm-hmm. Joo, mennäänpä nyt siihen. Mitä mieltä? Mistä? No tästä Valavuoren aiheuttamasta myrskystä ja hänen kanseloinnista. Se oli ihan törkeä. Se oli aidosti törkeä temppu. Mm? Ja mä muistan, kun Aki Manninen kanseloiti, eli hänellä hommattiin niinku potkut duuneista. Hänelle tässäkin ohjelmassa nauraskeltiin silloin. Joo, ja sitten muistaakseni oltiin vähän pahoillaan siitä, kun hän sai potkut, koska se vaan meni niinku överiksi. Joo. Mutta ehkä sitä ei silloin osannut ajatella, että näin voi todella käydä. Ja nyt näytti, että sama yritys oli uudelleen käynnissä. Eli tämä transaktivisti Mona Bling lähetteli viestejä Valavuoren yhteistyökumppaneille. Ilmeisesti hän onnistukin jonkun diilin kanselloimaan, jonkun 30 tonnin yhteistyödiilin. Kyllä. Mutta se, mikä kiinnitti huomiota siinä, oli se, että se kansellointi perustui valheisiin. Siinä esimerkiksi väitettiin, että Aleksi Valavuori on rasisti. Joo. Mutta mä niinku, en tunne Valavuorta, mutta en mä niinku nähnyt mitään todisteita siitä, eikä niitä oikeastaan edes kukaan kysynyt. Ei, mutta sehän riittää tietysti, jos hän on vääränlainen ihminen, niin hänelle ei sallita silloin mitään muuta kuin tollainen viitta. Samanlainen Hansi, ja nyt pitää sanoa niin kuin Valavuoret sen verran, että mä oon itsekin ottanut hänen kanssa Twitterissä aikanaan yhteen parikin kertaa, helvetin tulisesti ekan kerran. Kaikki lähti Matti Nykäsestä, kun mä olin sitä mieltä, että kaveri on niin tuomittu väkivaltarikollinen, että onko tämä kaikki gloria ihan niin kuin ok. Ja tästä näin niin alkoi sellainen Twitter-sota, joka ei ottanut laatuaksi. Se kesti varmaan pari vuorokautta. Mutta anywho, niin kuin mä tiedän kaverin tavallaan tämän tyylin, ja sehän on niin kuin helvetin pompöösiä ja näin poispäin. Mutta se ei silti poista sitä asiaa, että kyllä siitä on pakko pystyä jauhamaan, että mikäli ihminen korjaa sukupuolensa, kuten kuuluisa. Joo, näin kuuluisa. Ei saa vaihtaa. Joo, ei vaihdeta, ei muuteta, vaan korjataan. Ja. Niin siitä on pakko pystyä puhumaan, siis huippu-urheilu mielessä, että mitä se vaikuttaa miesten ja naisten sarjoihin. Varsinkin, tiedätkö, tässä olemassa keskustellaan kipeästäkin aiheesta, niin emme suostuta hyväksymään sellaisia tabuja, joita ei saa käsitellä. Mm-hmm. Sellainen kulttuuri, jossa on paljon tabuja, ei välttämättä ole kovinkaan terveellä pohjalla, ainakaan se ei ole erityisen dynaaminen tai kehity, se helpomminkin taantuu. Mutta käydään nopea läpi se, mitä Valavuori oikeastaan sanoi, että tämä Hornan kattila lähti tulille. Joo. Muistaakseni sitä? Mä en edes muista ulkoa, mistä kaikesta se lähti. Hän on vaan syytetty niin kuin helvetin tökeröistä sanamuodoista. Ja... Niin, siis tämä muuten, joo, mennään tähän kohtaan, että millä tavalla monet ihmiset argumentoi tässä tapauksessa. Mm-hmm. Mutta siis hän puolusti naisurheilijoita ja sanoi, että sukupuolensa korjanneet transnaiset saavat etulyöntiaseman sen vuoksi, että he ovat olleet biologisia miehiä ennen kuin ovat korjanneet sukupuolta. Mm-hmm. Niin tämä sitten aiheutti tämän shitstormin, mm-hmm. koska näin ei olisi saanut ilmeisesti sanoa. Kyllä. Ja sen jälkeen oli selvää, että tämä homma jakautuu kulttuurisodan tyylisesti leireihin, mistä viskotaan kiviä. Niin mulle oli yllättävää se, jos puhutaan tästä niin kuin tone of voice-hommasta, niin aika monet ihan tolkullisetkin ihmiset oli sitä mieltä, että no ei se, mitä se Valavuori sanoi varsinaisesti, että totta kai pitää saada keskustella, vaan se, miten hän sanoi. Mm-hmm. Mä en tiedä, miten hän sen nyt sanoi jotenkin sillä tavalla, että se oikeuttaisi tuolla. No siellä oli muun muassa tällainen, että naiset ei kelpaisi niin kuin miesten sarjoissa edes puulaakijoukkueisiin ja niin kuin tällaista. Tavallaan joo. Mutta tarviiko se sanoa tavallaan, että tarviiko sun vetää täydellä voimalla tuollaisessa tilanteessa, niin se on sitten taas tyyli. Okei, mä hyväksyn täysin tuonne, että voisi esittää asiat jotenkin vähän niin kuin hovikelpoisemmin ja hienotunteisemmin. Mutta lähtökohtaisesti se, mitä hän sanoi, ihan totta, että meillä on tilanne, missä Yhdysvalloissa on ilmeisesti 200 lukiolaispoikaa, jotka eivät siis ole varsinaisesti vielä edes aikuisia miehiä, jotka juoksevat nopeammin 100 sen kuin maailman nopein nainen.
Kyllä. Niin ilmeisesti tavallaan, jos katsotaan niin argumentti, niin faktat tuntuisi olevan niin kohdillaan, että miehet on ylivoimaisia suurimmassa osassa urheilulajeja. Sellaisen luin, että esimerkiksi tässä painonnostossa, mistä lähti tämä uusselantilainen Hobart, joka on siis transurheilija, niin 67-kiloinen mies nostaa saman kuin 87-kiloinen nainen niin kuin huipulla. Ja niin. Tämä on nyt itse asiassa just se, mistä niin kuin mä haluaisin keskustella sun kanssa. Mm-hmm. Kun miehillä on keskimäärin 75% enemmän lihaksia ylävartalossa, näin jossain luin. Okay. Miehet ovat vain biologiansa pohjalta lihaksikkaampia. Mm-hmm. Ja sitten jossain luki, älkääkö nyt ampuko, jos joku löytää erilaisia tutkimuksia, mutta jossain luki, että 3 vuottakin testosteroniblokkaajien käyttöä, niin se laskee lihasmassaa kuitenkin vain alle 15%. Mm-hmm. Eli siellä olisi vieläkin aika monen ylivoima. Niin. Sitten me ollaan sellaisessa tilanteessa, missä jostain syystä tämän ajan hengen mukaisesti ilmeisesti kaikkein radikaalimmat tahot on päässyt määrittämään tämän keskustelun sisällön, että mitä mieltä pitää olla. Mm-hmm. Niin kun mä yritän niin kun miettiä tätä päässä, että jos toi nyt olisi noin, niin miten se nyt voisi olla, että siitä sitten jotain hyötyä olisi. Ja vielä toinen esimerkki. Jos sä kasvat mieheksi, niin, vaikka 2-metriseksi, ja sitten sen jälkeen sä korjaat sun sukupuolta, niin eihän se sinun pituus siitä mihinkään katoa. Vaan päinvastoin se jää se pituus, ja siitä on hyötyä urheilussa aika monissa lajeissa. Kyllä. Tähän liittyen, katsotaan jos mä saan tuohon Twitteriin. Mä heitin tämmöisen provosoivan koripalloaiheisen kysymyksen. Katsotaan, saadaan se tuohon ruudulle. Koripalloaiheinen kysymys, 201-senttinen mies korjaa sukupuolensa naiseksi. Hän saa hormoneja, käy leikkauksissa ja transituoituu kokonaan, siis käyttää testoblokkaajaa. Onko hänen pituudestaan vähemmän vai enemmän hyötyä levypalloissa, kun hän vaihtaa miesten sarjasta naisten sarjaan? Aika enemmistö, 87,6% väittää, että näin on. Joo, ja sitten huomionarvosta on se, että 12,4% on sitä mieltä, että siitä on vähemmän hyötyä. Niin. Eli tuntuisi vähän siltä, että he niinku kiistääkö se niinku pituuden merkityksen koripallossa, vai onko se sitä mieltä, että jos sä oot 201-senttinen naiskoripalloilija, niin siitä on sulle vähemmän hyötyä kuin se, että jos sä oot 201-senttinen mieskoripalloilija, kun sun ympärillä on 215-senttisiä miehiä. Joo. Mä ehkä ihan hiffaan. Ei oikein mene ehkä jakeluun. Mutta kun tuosta voidaan nyt kiistellä, kun mäkin otin esille sitä sit Facebookissa, kun musta tuntui siltä, että tähän on niinku pakko sanoa jotain tähän asiaan. Jos sitä on vaan niinku turpa kiinni, vaikka mä niinku muuten somessa paljon niinku kesällä mitä nyt vähän venekuvilla ja videoilla leveilin, mutta that's it, niin jotenkin tähän on niinku pakko sanoa jotain. Niin kyllä sieltä täytyy sitten, tuli niinku tietyt tahot sitten tavallaan iskemään sinne bensaa liekkeihin, että mitä selvettiin tällaista, että transnainen on nainen ja kaiken muun sanominen millään muulla tavalla on erittäin loukkaavaa. Eli periaatteessa sä et voi keskustella tästä. Et sun tehtävä on pitää turpas kiinni. Ja nyt tää on mulle niinku helvetin vaikea, koska jos ajattelet niinku perinteisesti vaikka ihmissuhteita, niin tollainen ihminen, joka tekee niinku absoluuttisesti, että hei, tämä on mun juttu, niin sä et ole kukaan kommentoimaan tätä. Ja jos sä sanot jotain väärää tästä, niin mä suutun sulle. Niin sehän on niin kuin perinteisesti aika narsistinen lähestymistapa ikään kuin asioihin. On se aika autoritäärinen, ehkä jopa totalitaristinen. Mm-hmm. Totuus tulee annettuna jostain ylhäältä. Kuka tiedä, se on uskonnollinen totuus. Jotain, mitä ei saa kyseenalaistaa. Mä vieroksun sen takia, että me ollaan niin liberalismin arvojen puolella tässä ohjelmassa. Siihen liittyy moniäänisyys, maltillisuus, suvaitsevaisuus, laillisuus, kaikki tällaiset asiat. Kyllä. Niin mä näen tuossa selvän pyrkimyksen estää keskustelua. Mm. Ja yksi tapa, millä sitä estetään, on se, että jatkuvasti vedetään rajoja tiukemmiksi argumentissa. Kyllä. Ja rajan ulkopuolelle jäänyt saa heti sit syytöksiä, että se on transfoobin. Ja ties mitä. Valavuoren tapauksessa rasisti, transfoobikko, mitä kaikkea. Varmaan myös patriarkaatin edustaja ja seksisti ja näin. Kyllä. Niin, mä oon vähän niin kuin sitä mieltä, että ei se noin niin kuin voi mennä. Ja sen takia nyt tässäkin tästä keskustellaan. Joo. Ja samasta syystä laitoin itsekin päivitystä silloin. Mm. Yksi huomio, minkä mä oon tehnyt tästä koko tästä massavainoskenestä, kun pyritään tuhoamaan ihmisten elinkeinoa. Tämä nyt kutsutaan sitten kanseloinniksi. Niin tämmöiset niin kuin doksaavat aktivistit, doksaavat. Niin maalittavat. Joo. Jotka tekee sitä vähän niin kuin puoliksi ammattimaisesti. Joo. Niin he aina edustaa omasta mielestään jonkun vähemmistöasia.
Mutta mä näen, että se on lähtökohtaisesti vähintään yhtä paljon kuin se on vähemmistöjen asioiden ajamista, niin poliittista sodankäyntiä. Joo. Ja siinä on oikeasti kyse siitä, että se kohde, jota lähdetään maalittamaan, valitaan sen perusteella, että se edustaa jotain sellaista, mikä halutaan tuhota yhteiskunnassa tai jotenkin painaa alas. Joo. Ja siinä on semmoinen tietty määrä, niin kuin, siinä on tiettyä semmoista epärehellisyyttä, kun sanotaan, että sodassa ja rakkaudessa kaikki on sallittu. Niin ilmiselvästi joku ainakin kokee olevansa jonkin sortin sodassa, koska esimerkiksi valehtelu hyväksytään. Ja toinen asia, mikä mua huolestuttaa, on se, että sen lisäksi nämä aktivistit saa määritellä oikean tiedon niin. Ja sen tiedon rajat. Mm-hmm. Ja tuomita ihmiset inkvisition tyyliin, jos ne ylittää niitä rajoja. Niin sen lisäksi he saavat maltilliselta porukalta aika tosi paljon supporttia. Kyllä. Eli ihan niin kuin korkean profiili ihmiset käy sanomassa, että hyvä, että taistelet oikean asian puolesta. Tämä on vaikka on ilmiselvää, että tämä ihminen sortuu ihan jopa valehteluun. Hei, aika suora sukulaisuussuhde fundamentaali uskontoihin. Fundamentaali uskonnoissa, jos sä edustat jotain niin kuin äärilaitaa uskonnosta, ei sua kiinnosta keskustella siitä asiasta. Sä et halua mitään keskustelua, sä haluat tukkia kaikkien turvat, koska tämä on se, niin kuin, this is how we roll. Ja tässä ihan samaan aikaan kuin, niin kuin fundamentaali islamisteissa tai fundamentaali kristityissä tai fundamentaali whatever, niin se suuri yleisö, joka uskoo siihen samaan juttuun vähän maalistuneemmin, niin tietyllä tavalla heidän hiljaisuus mahdollistaa sen, että joku tekee jotain helvetin radikaalia. Ja myös suora tuki, jolloin tulee sellainen olo, että tarkoitus pyhittää keinot. Ja just tota mä tarkoitin sillä, kun mä sanoin, että se on poliittista toimintaa. Joo. Että siinä on niin kuin lähtökohtaisesti, jos me ajatellaan, että mitä nämä tahot usein edustaa, mä en nyt puhu tästä yksittäisestä tapauksesta, me puhutaan tästä ilmiöstä laajemmin, niin he ovat äärivasemmistolaisia aika pitkälti. He vastustavat kapitalismia, miehiä, siis patriarkaattia, mutta siis aika usein se tulee ilmi semmoisena misandriana. Ja musta tuntuu, että välillä nämä pyrkimykset tavallaan hyökätä yhteiskunnallisia instituutioita kohtaan, niin kun menee jopa sen vähemmistöasian edelle. Ja mun mielestä yksi asia, mitä vastaan näissä piireissä hyökätään, on liberalismi. Siis koko järjestelmä, johon kuuluu muun muassa moniäänisyys, sananvapaus. Kyllä. Ehkä jopa demokratia. Mm-hmm. Demokratiassahan ihmiset on välillä väärässä, mutta ne saa silti yrittää päättää omista asioista. Niin. Mutta tässä mallissa, mitä nyt tuodaan tilalle, niin se totuus on aika sille ehdoton. Ja se tulee ylhäältä alaspäin, ja jos et sä noudata sitä, niin... Joo, ja nyt kun toi sitten levitetään muuallekin kuin pelkästään tähän sukupuolikysymykseen tai seksuaalisuuskysymykseen, ja sanotaan, otetaan tuosta vaikka ilmastonmuutos, että jos... Se, että sä täsmällisesti allekirjoita kaikkea sitä, mikä meidän pyhässä kirjassa lukee, niin sen jälkeen tavallaan sulle ei ole ihmisoikeuksia. Koska, niin kun, että jos mietitään, miten tämä voisi mennä muutamassa vuodessa eteenpäin tai helvetin paljon pahemmaksi, niin voidaan niin kun todeta sillä lailla, että jos sä söit jotain tai liikuit jonnekin, joka on vastaan sääntöä, niin sun voidaan rangaista siitä. Joo, siis just tämä on se niin kun fiilis, mikä siinä on. Eli joo. Se on niin kun totalitaristinen pohja vireltään. Tämä woke-liikehdintä ja se yhä huolestuttavissa määrin tuntuu etenevän. Ja nimenomaan se leviää vähän niin kuin virus. Koska? Koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas. Hey, welcome back.